Elintarvikkeen ja juomien valmistuksen liikevaihto jatkaa loivaa kasvuaan. Taustalla siellä on myös hintojen kallistuminen, joka osittain johtuu inflaatiokehityksestä, mutta myös raaka-aineiden hintojen kallistumisesta. Elintarvikkealaan vaikuttaa voimakkaasti tämä taloudellinen tilanne, mutta kuluttajan ostovoima on säilynyt kohtuullisen hyvänä. Kesä, lomineen, juhlineen tuo aina liikevaihtoon piristymistä, kuten myös tuo loppuvuosi joulun kanssa. Sää vaikuttaa varsinkin virvoitusjuomien ja vesien kysyntään. Pienissä on valoisia näkymiä. Uusia avaruksia on saatu maailman markkinoilta. Viime vuonna elintarvikkeita vietiin Suomesta noin 1,6 miljardin euron edestä. Merkittävää oli nimenomaan EU-alueen vahvistuminen, eli 69% tuotteista suuntautui EU-alueelle. Tuonti on kasvanut elintarvikekaupan kansainvälistymisen myötä ja oli viime vuonna noin 4,6 miljardia euroa. Osa tuotteista on sellaisia, mitä Suomessa ei valmisteta, mausteita, kasviksia, kahvia. Tärkeää alijäämän vähentämiseksi olisikin lisätä tuotteiden jalostusarvoa viennissä. Elintarviketeollisuuden kiinteät investoinnit kääntyvät tänä vuonna taas jälleen kasvuun. Ala investoi noin 440 miljoonalla eurolla. Investointien lisäksi ala kehittää jatkuvasti uusia tuotteita ja hakee materiaalitehokkuutta sekä kehittää myös pakkauksia. Elintarvikealalla kuluttajakäyttäytyminen ohjaa tuotekehitystä. Kuluttaja-identiteetin muutokset näkyvätkin tällä hetkellä elintarvikevalinnoissa. Kyky tuottaa arvonlisäystä on kuitenkin keskeisempi niin kotimarkkinoilla kuin kansainvälisillä markkinoilla, kuin tähän tehokkuuteen panostaminen.